Heipä hei arvoisa videon katsoja. Tästä onkin aikaa, kun mä oon viimeksi tehnyt videon, mutta mulla on ollut töissä niin äärettömän kiirettä, että mä en oo yksinkertaisesti kerennyt ja jaksanut sit lähteä tekemään. Mut nyt alkaa olla rauhallista siellä työympäristössä, niin nyt pystyy sitten taas ehkä palautumaan pikkuhiljaa tähän arkiseen aherrukseen. Ja joo, aiheena olisi nyt sitten Linuxia, tai oikeastaan Windows, ja siinä toimiva Linux, eli VSL, Windows Subsystem for Linux. Ja se on saanut merkittävän päivityksen nyt Insider Buildiin, ja se merkitys on, tai siis se päivitys on hyvin suuri ja lähentää näitä kahta maailmaa hyvin paljon. Nimittäin jatkossa sä voit käynnistää Linuxin graafisia työkaluja ja ohjelmia Windowsin sisällä ilman mitään ulkopuolisia tämmöisiä niin sanottuja siltasovelluksia. Joo, mä testasin nyt tuossa hieman ja esimerkiksi mä testasin VLC:llä sitä ja kyllä se soittaa ihan nätisti niin ääntä kuin videotakin sitten. Ja tämähän on mun mielestä mahtava juttu, että nämä kaksi maailmaa lopultakin saadaan yhteen. Vaikka se menee vähän niin kuin väärinpäin. Mehän oletettiin sitä, että Linux-maailma saa tavallaan kiinni siitä, että se saa Windows-ohjelmat, tai siellä saa Windows-ohjelmat käynnistettyä suhteellisen kivuttomasti, mutta Vine-ohjelma on aina ollut vähän jäljessä ja se ei oikein ymmärrä esimerkiksi uusimpia sovelluksia ja näin poispäin, niin tuottaa hyvin pitkälle harmaita hiuksia sen kautta yrittää ajaa Windows-sovelluksia, jos sellaiselle on tarvetta. Esimerkiksi sä voit unohtaa kaikki Photoshopit ja muut tällaiset isot sovellukset, sä voit unohtaa, että niitä ei vielä Linuxissa pysty ajamaan. Mutta mitä jos tämä nyt kääntyykin niin päin, että siellä missä natiivisti ajetaan Adobe Photoshopia ja Premiereitä ja kaikkia muita vastaavia, niin sä voit siellä sitten käynnistää niitä sun Linux-sovelluksia nyt tavallaan niin kuin ilman mitään rajoituksia. Ja näin on nyt tapahtumassa, eli viimeisimmässä Insider Buildissa on nyt sitten päivitys VSL:stä ja se tukee ihan yksinkertaisuudessaan sitä, että graafiset sovellukset käynnistyy Windowsissa. Ja mä en ole vielä kokenut mitään suurempaa ongelmaa sen suhteen. Esimerkiksi mä saan kaikki editorit, mä saan, niin kuin mä sanoin, VLC toimii ihan ongelmitta. Työpöytiä mä en ole vielä kokeillut, että mä voisin kokeilla, että mä yritän ajaa Gnomea tai jotain vastaavaa suoraan Windowsin päällä, mutta sitä mä en ole kokeillut. Mä en tiedä, onko ihan hirveästi tarvettakaan, mutta seuraava mun yritys, esimerkiksi tällä videolla yritän tehdä, kun mä tämän editoin, niin mä teen sen Linuxin KDNA-livellä ja siis Linux-versiolla Windowsin sisällä. niinkin perversiltä ja pervolta, kun se kuulostaakin, niin sen pitäisi käytännössä olla mahdollista. Miksei se olisi? Esimerkiksi mä pystyn nyt ajamaan Audacityä, vallan mainosti äänieditoria. Se löytää kaikki mun mikit ja se tallentaa hyvin äänen. Ja miksei myöskin sitten, että mä en tiedä, mitä rajoituksia periaatteessa tuossa voisi olla, että se saattaa tulla tuossa edittivaiheessa sitten jotain tulla esiin. Ja nythän mä olen puhtaasti Gnome-sovelluksia, GTK-sovelluksia testannut, niin mä en ole vielä yhtäkään KDE-sovellusta yrittänyt ajaa. Mutta miksei se onnistuisi, koska nyt on tavallaan alusta valmis ja tämä on aika jännää siitä, että tässä jokunen kuukausi, ellei vuosi takaperin, mä tein videon, jossa mä toivoin tavallaan sitä, että tai jos mä ajattelin tällaista skenaariota, että mä saatais Windowsin työpöytä ja muutamia Windowsin ydinsovelluksia, kuten tiedostohallintasovellus Explorer tonne Linuxin puolelle,
niin käyttäisinkö mä sitä, ja mä melko varmasti käyttäisin näitä tällaisia niin kuin Microsoftin todella hyviä sovelluksia. Ja mä pidän Windowsin käyttöliittymästä, että mun mielestä se on selkeä ja tarpeeksi monipuolinen siihen, mihin mä niin kuin tarvitsen tietokoneen graafista käyttöympäristöä, niin kuin sanotaan. Niin mä tulisin hienosti toimeen, ja nyt periaatteessa se on. Nyt se on. Eli mulla on Windowsin työpöytä, mulla on File Explorer, mulla on passi ja mulla on graafiset Linuxin työkalut ajettuna natiivisti ympäristössä, jossa ei olisi ikinä voinut kuvitella, että tämä tulisi olemaan mahdollista. Mutta nyt se on. Nyt se on mahdollista. Ja siis, kyllähän tässä on aikamoista sulattelua, täytyy myöntää. Tämä niinku ihan sillain, että ajatellaan nyt, että miten paljon tämä rikkoo tavallaan tällaisia tapoja tehdä asioita, tai miten se parantaa niitä. Et jos mä nyt tavallaan niin kuin nyt menisin vaan ja sanoisin, että minä en enää asena Linuxia, mä käytän vaan Microsoft Windowsia, niin onko se nyt näin, että Windowsista tulee yksi distro muiden joukossa, paitsi että tässä on suljettu koodi niin kuin varmaan 80% koko sisällöstä, että tällaiset lisenssi ja sitten no ei ehkä lisenssi, mutta tämmöiset niinku, miskä tämän voisi sanoa, moraaliset asiat tavallaan tulee sitten tässä niinku vähän paukuttaa takaraivoa, että tämä on kuitenkin hyvin perversi asetelma, mutta siis jos mä saan kummankin maailman hyvät puolet käyttööni, ja Windowsissa ilmeisesti myöskin ne huonot puolet, mutta jos tämä niinku tulisi toimimaan, niin miksi ei? Et totta kai mä toivoisin sitä, että Microsoft tajuaisi sen avoimen lähdekoodin moraalisen merkityksen entistä laajemmin, ja se johtaisi lopulta sit siihen, että Windowsista julkaistaan niin avoin kuin se on mahdollista vaan avata. Onhan siellä tehty näitä varusohjelmiahan on jo avoimeksi muutettu. Ne löytyy GitHubista. Ja Microsoft omistaa GitHubin. Windowsin koko lähdekoodi on GitHubissa. Ei se tarvitsisi kuin näin, ja nyt se on avoin, jos ne haluaisi näin. Et tavallaan niin kuin me ollaan menossa koko ajan siihen suuntaan, että Windowsista tulisi avoimen lähdekoodin projekti. Ja miten hienoa se olisi, koska ne vois ulkoistaa niin monia ongelmia, niiden ongelmien korjaamisen. Siis tuolla on maailma täynnä devaajia, jotka olisi valmiina tekemään Windowsista paremmin. Ja sitten justi se, että totta kai, niillä voi olla edelleen maksulliset versiot siitä, ei sen tarvi olla ilmainen. Eihän GPL ei vaadi esimerkiksi nyt sitä, että se on ilmainen. Sä voit pyytää siitä rahaa. Sä teet sitä edelleen ajettavan version. Ei sen tarvitse muuttua ilmaiseksi. Ei sitä kukaan vaadi. Missä tahansa distrosta voisi tehdä maksullisen, niin kuin on tehty. Red Hatia ei periaatteessa saa, jos et sä maksa siitä rahaa. Käytännössä saa, mutta siis sitten täytyy kaiken maailman sopimuksia tehdä ja näin poispäin, niin sitten sä saat ne iso distrot käyttöön ja sä pääset sitten niihin resursseihin käsiksi, mitä sitä kautta kuuluu käyttää, mut siis lähtökohtaisesti se on maksullinen palvelu, se koko käyttöjärjestelmä. Että sitten on tietenkin Fedorat ja tämän kaltaiset sovellukset tai distrot, mitkä tavallaan on sama asia, mutta ei kuitenkaan. Niin, mitäs nyt kävi? Miksei siis, kyllä mä olisin niin kuin avoimin mielin ottamassa Windowsia avoimen lähdekoodin maailmaan, että on se sitten se lisenssi niillä, sitten mikä tahansa, mitä ne haluaa siellä käyttää, ja sitten olisi just näin, että tulisi tämmöinen niin kuin community-versio, että se olisi ja perustuisi puhtaasti avoimen lähdekoodin. Ja sitten olisi näitä tällaisia, missä ei voida tehdä kaikkea, että on vaikka videovainia ja kaikki tällaisia
kirjastoja ja muita tämmöisiä ulkopuolisia juttuja, mihin Microsoftilla periaatteessa ei ole mahdollista sanoa, että tästä täytyy tulla avoimen lähdekoodin versio myös. Nämä niin kuin olisi siinä jossain toisessa versiossa, ja sitten tietenkin serveripuolella ne, haluuko ne pitää siellä jotain itsellään salattuna, että siellä ei kaikki kanssakaan avautuisi, mutta sieltäkin joku essentiaali versio voitaisiin muuttaa community-versioksi varmaan vallan mainiosti. Et niin kuin, kyllähän se, niin kuin, mä en näkisi siinä edes niin kuin Microsoftin kaltaiselle isolle talolle taloudellisesti siinä niin kuin mitään vaaraa, että siitä muuttuisi. Ja kun me nähdään nyt, niin kuin mä sanoin, me mennään siihen suuntaan koko ajan. Microsoftilla siis se omistaa GitHubin. Se on jo niin, kuin niin iso, moni ei ymmärräkään sitä, että kuinka iso merkitys sillä on tällaisen niin kuin sen oman tai sen omien sovellusten ja palveluiden ja käyttöjärjestelmien kanssa, että et jos sä omistat GitHubin, niin kyllä sun täytyy olla jotain mielenkiintoa siihen avoimeen lähdekoodiin ja siihen maailmaan. Ja kyllähän niillä on. Niin kuin mä sanoin, että nämä monet sovellukset, mitä Microsoft tekee, ja sitten muutenkin kaikki, mitä Etsee tehdään esimerkiksi, niin kyllä ne löytyy sitten Chromiumista sitten lähdekoodista sieltä, että sinne yritetään niitä muutoksia ja parannuksia sinnekin viedä. Ja siis moneen tällaiseen, että Microsoft on niin monessa nykyään mukana. Että se on niin kuin melkein kokonaan muuttunut avoimen lähdekoodin taloksi, mutta siellä on semmoinen, varmaan on vielä semmoinen 70% jako suljetun ja avoimen koodin kanssa. Mutta jos se Windows julkaistaan, siis sitten ajatellaan sitäkin, että mihin suuntaan tosiaan Microsoftin palvelut, Officet ynnä muut, niin me käytetään niitä verkkoselämän kautta. Periaatteessa ne perustuu hyvin pitkälle jo avoimiin projekteihin, heidän omat sovelluksensa, joita he niinku hyödyntää sitten, niin ei niiden tarvitse tosiaan tehdä kuin semmoinen poliittinen päätös siellä yrityksen sisällä, että mitä jos vaan switchi ja nyt on sitten koodi käytettävissä. Ja mitä noilta Microsoft-kehittäjiltä on valunut niinku monta vuotta jo, on se, että koodia puhdistetaan koko ajan. Eli siitä tehdään tavallaan julkaisukelpoisempi koko ajan Windowsin, Officen ja muiden sovellusten kanssa. Että kaikki viittaa siihen, että jossakin vaiheessa, sanotaan, mä uskallan sanoa tällaisen heittää, että 10 vuoden sisään niin me nähdään Windowsista avoimen lähdekoodin versio. Ja silloin se on yksi distro, koska siellä on jo kerneli sisällä, siis Linuxin kerneli. Siellä on myös Windowsin NT-kerneli sisällä. Mitä silloin väliä, jos sekin avataan? Mutta jos siellä on Linuxin kerneli jo sisällä, niin eikö se sitten periaatteessa ole yksi distro muiden joukossa? Ja nythän tämä vielä toistaiseksi toimii sillä tavalla, että tämä Windows Subsystem for Linux, niin se toimii vielä sillä tavalla, että sun täytyy tavallaan asentaa hyvin minimaalinen versio oikeista distroista siihen, että sit sä pystyt tekemään, esimerkiksi mulla on Ubuntu tossa ja onko mulla tuolla joku Debian kokeilu kanssa ja muita. Mutta sä voit sinne niinku asentaa näitä distroja tavallaan Windowsin sisään ja sit vasta se kernelit ynnä muut aktivoituu siellä Windowsin ytimessä tavallaan. Niin se kertoo jotain, niin kuin, kyllä tämä koko tämä juttu, ehkä se menee tähän, että vaikka Canonical Microsoft tekisi semmoisen diilin, että automaattisesti siellä on Ubuntu sisällä, ja se voisi olla Ubuntu-johdannainen niin sanotusti, sitten tämä Windows distro, se kuulostaa niin oudolta, mutta siis me ollaan siellä, mä sanon 10 vuotta, niin me nähdään, siis voi 10 vuoden sisään, niin me nähdään Windowsista community-versio, avoin lähdekoodi. Ja koska Canonicalla kanssa tehdään niin paljon, Microsoft tekee niin paljon tällä hetkellä jo yhteistyötä tavallaan niin kuin yrityspuolella, niin se on se
mitä ne tekee siellä, niin se voisi johtaa siihen, että se Windows-pohja tai se ydin, mikä sitten on, niin se olisi tämmöinen Ubuntu-johdannainen. Että ne ottaa Ubuntu sinne alle ja sitä kautta sitten Windowsia ja muita ajetaan, jos siihen on tarve. Mutta ainakin olisi näin, että ne luopuu kokonaan CMD:stä ja siihen isketään. No en tiedä, PowerShellista tuskin on tarvetta luopua. Se voi olla siellä vain yksi selli muiden joukossa, mutta sitten taas niin kuin oletuksena kuitenkin olisi sitten toi Ubuntun bas, ja mitä haluat nyt sinne sitten jatkossa asentaa itse. Mutta se olisi siellä niin kuin se, mihin ne, jos avataan komentokehote, niin se olisi automaattisesti Ubuntun bas. Mä veikkaan, että siinä tulee olemaan jotain tällaista. Että ei Microsoftilta varmaan tule sellaista niin kuin Linuxia, mutta se olisi johdannainen. Ubuntu johdannainen. Eli Ubuntu Basea käyttävät siinä hommassa. Tätä mä oon niin kuin, tässä niin kuin jo aikaisemmin kelailu, että tällaiseen varmaan menee. Ja nyt tosiaan, kun me voidaan ajaa graafisia sovelluksia, Linux-sovelluksia suoraan Windowsin päällä, eihän siinä niin kuin, se näkee sen mihin suuntaan mennään. Sen niin kuin kaikki viittaa. Mä en usko, ja sitten kaikkea näihin, niin mä en usko sitä, että Microsoftin 1.2 laittaisi jarrut päälle. Sitä mä en enää usko. Että kyllä ne menee sinne open sourcen suuntaan jatkuvasti ja kovempaa ja kovempaa. Ja panostukset on sellaisia, että siellä pitäisi tapahtua todella ihmeitä, että jos ne haluaisi lopettaa tai pysäyttää sen junan. Ei, en usko, että sitä tulee tapahtumaan. Ja mikä voi olla sen junan päätäasema muu kuin se, että tämä järjestelmä muutetaan niin totaalisen avoimeksi kuin olleen voi. Mutta joo, tosiaan. Linuxin työpöytäsovellukset toimii nyt sit myöskin Windowsin päällä. Ja sitten vielä se täytyy sanoa, että kun sä asennat vaikka APT-ketillä, sä asennat VLC:n esimerkiksi tuolla VSL:ssä, niin se tekee automaattisesti sen sun käynnistön valikkoon sitten vaikka nyt Ubuntun alle, niin Ubuntu-kansion. Ja siellä näkyy sitten ne graafiset työkalut, mitä sä oot asentanut, vaikka VLC, niin sinne tulee VLC sovelluskuvake. Sä voit avata sen Linux-sovelluksen suoraan. Sun ei tarvitse käyttää siihen sitä terminaalia tai komentokehotetta enää, ellei sä halua. Mut siis, ja se avautuu automaattisesti sit sillä sun paikallisella peruskäyttäjällä. Sitä mä en tiedä, että jos tekee käyttäjiä enemmän, niin miten se valinta siinä menee. Täytyy tähän tutustua. Tämä on mulle, mä vasta tänään tutustuin tähän ensimmäistä kertaa ja pitää noita oikeasti kyllä jo testailla kunnolla, että mitä se tekee, jos mulla on enemmän noita tavallisia käyttäjiä tuolla noin, niin miten se reagoi siihen. Tosin niihin lokkautuminen ynnä muut. Kyllä mä veikkaan, että siellä on joku, että se mikä tehdään ensimmäisenä, niin sitä se käyttääkin oletuksena. Mutta se saattaa olla asetuksia jossain, en tiedä missä, mutta se, että miten sä voit päättää, että millä käyttäjällä ajetaan mitäkin. Mutta kuitenkin ne kuvakkeet löytyy ja sitten niissä on semmoinen pieni tuksin logo, mikä kertoo sit siitä, että se on se Linux-versio siitä, että jos sulla on vaikka Windows VLC tai Windows-versio VLC:stä ja sitten sulla on se Linux-versio, niin sen tunnistat siitä, että Linux-versiossa niin on se kuvakkeessa, niin on tuksin, eli se pingviinin kuva siinä. Eli joo, hyvä suunta ollaan menossa. Jotkut sanoo, että tämä ei välttämättä ole niin hyvä juttu Linuxin itsensä kehittämisellä, eli työpöytäalustat, Gnomit, KDE:t ynnä muut, niin ne tulisi kärsiä tästä. Mutta miksi? Kyllähän siis ne, joilla on, jotka nyt käyttää Linuxia, niin mä en usko, että heillä tulee olemaan sellaista, että minäpäs nyt asennan Windowsin. Tai ne, jotka haluaa tutkia ja ne, joille edelleen esimerkiksi Linux tulee olemaan parempi pienemmissä tai ei niin tehokkaissa järjestelmissä ja muuta. Että niin kuin,
ei se muuta tavallaan sitä asetelmaa hirveästi. Kyllä se vähän tekee sille, että loppukäyttäjä rupeaa aluksi miettimään sitä, että no kun ne puhuu sitten Linuxista, pitääkö se asentaa? No nyt ei tarvitse enää asentaa sinänsä sitä. Että sä asennat vaan sen minimaalisen distron tuonne ja se on kaikki Windowsin sisällä. Mutta sitten jos niinku, on niinku tällaiset niinku, jo alusta tällaiset ajatukset, että Windowsissa ärsyttää automaattiset päivitykset, tämmöiset vaikka esimerkiksi, tai jotain tällaisia juttuja, niin kyllä sä edelleenkin siitä sitten haluat poistua. Et ihan sama, että onko se Linux siellä tai onko Windows yksi distroista. Sä muutat sen yhtä lailla, kun sä muuttaisit. Ei ne Windowsin huonot puolet on siellä edelleen, että puhdas Linux on totta kai parempi ratkaisu. Sehän on nyt ihan päivänselvä asia. Ja siitä sitten niin kuin täytyy näiden evankelistien sitten puhua juurikin siitä, että Windowsin huonot puolet on edelleen siellä. Että se ei tarkoita sitä, että tämä tekisi Windowsista sen osalta parempaa. Tämä tekee sitä vaan sen osalta parempaa, että se Linux löytyy nyt myös Windowsista. Että tämä on kaksipiippuna juttu, että miten tämän ottaa. Mä sanon tälle peukkuja ja mä toivon sitä, että Windowsista nähdään todellakin se avoimen lähdekoodin versio, Community Edition, mikä olisi jopa ilmatteeksi saatavilla. Mutta katsotaan, mihin tämä johtaa. 10 vuotta. Sitten kommentoidaan siitä enemmän, että miten se muutos on edistynyt ja tai miten se on mennyt läpi ja näin. Mutta nyt ollaan mun mielestä ihan kivasti menty eteenpäin. Ja Windowsista mä käytän kyllä. Yhdessä vaiheessa mulla oli pelkästään Linux koneessa. Mutta nyt varsinkin työn puolesta, niin kun mä testaan ja teen skriptejä ynnä muita tuolla noin, niin mä tarvitsen sen Windows joka tapauksessa. Niin ei mua toi dual boot sinänsä haittaa. Että mä en ole niin sellainen avoimen lähdekoodin sellainen niin kuin aktivisti, että niin kuin, se nyt on, se on totta kai, mä toivon ja haluan sitä avointa lähdekoodia tukea ja käyttää lähinnä niiden tarjoamia sovelluksia, työkaluja ja projekteja hyödyksi, mutta se, että mä ajan Windowsia siellä pohjalla, niin se ei niin kuin tunnu silleen, että onpas se nyt kauheata. Että mulla on tuolla vähän myöskin suljettua koodia seassa. Niin ei se sinänsä haittaa. No Windowsin muut puolet, kaikki kriipit, vakoilut ja tämän tällaiset asiat, niin ne on tietenkin siellä, mitkä häiritsee. Mutta se, että toi on suljettua koodia, jonka päällä mä ajan avointa koodia, niin ei se nyt niin kauheata. Suurin osa tietokoneista on kuitenkin sellaisia, että niillä on suljetun koodin BIOS siellä. Ei se, jos sä laitat sinne Linuxin, niin se ei tee siitä täysin avointa. Että ei sen se siitä, niin kuin, me ei sille voida mitään. Niin tässä on vähän sama juttu. Ja sitä paitsi, jos sä ajat Linuxin sovelluksia Windowsin päällä, sillä tavalla, että sä pidät yhteensopivuuden yllä, niin onhan se Linuxin voitto silti tavallaan niin kuin tällaisena isona asiana, että Windowsissa tulee vaan semmoinen pohja, mistä ei välitetä, mutta kaikki sovellukset ja muut jutut tehdäänkin niin sanotusti Linuxin puolella. Eihän kai siinä mitään. Mutta tällaisia ajatuksia mulla oli tästä. Näitä on pitänyt monta kertaa lopettaa tämä video, mutta tämmöistä on. Pölinöitä, mutta hei. Kertokaa mielipiteenne. Mun mielestä olisi kiva kuulla. Tai siis olisi kiva kuulla näitä juttuja. Mun mielestä tämä on hyvä juttu. Avataan keskustelua. Kiitos.